Мой привет, я вот так вам скажу. Это для финских друзей. Tämä on aeroportti. Mä en muista miten se sanotaan. Mä osaan myöskin venäjää ja vähän inglistä ja vähän sitä italianaa. Okei. Ja nämä tyypät oli taas. Täällä on pikkuinen semmoinen, miten se on. Mä en muista miten se sanotaan. Mutta täällä ne tästä tulee tähän. Ja sitten ne tästä menee tähän ja sitten ne menee tänne. Sitten tää lentokone menee ja sitten se menee tästä ja sitten, mutta se menee yli tätä tyypää. Miten se on? Mutta jos olisi vielä pidempi ja se olisi tässä, niin sitten se lentokone olisi näin. Ja täällä että lentokone meni ylemmäs, niin kuin tämmönen propel, Mr. Propel. Niin kuin, tässä on 2 lentokoneen myöskin mä oon tehnyt. Toisessa videossa mä oon sanonut kaikki venäjäksi ja muissakin videoissa mä oon tehnyt venäjäksi. Tässä on 2 näitä lentokoneita. Kun tää menee tuonne ja tämän vuoron, niin sitten tää on vielä tuolla ilmassa ja sitä ei ole ja tää tulee tähän niin kuin taakse ja sitten tänne ja sitten se myöskin lentää. Niin kun tänne laitetaan kaikki omat vaatteet ja ne viedään tänne. Ja mä sanon suomeksi siksi, että mun myöskin kaverit tiesi, niin kun, että mitä mä täällä sanon ja mitä niin kun tästä tulee. Niin kun, ja tässä on niin kun aeroportti, niin kuin mä ensimmäisenä sanoin.